Hei hyvät kuulijat, tervetuloa Makiabodin talvipäivän seisauksen spesiaalijaksoon, jossa mä ohjaan teille tähän ajan henkeen sopivan meditaatiomatkan, jossa sä pääset sun kehon kautta avautuun niille luonnossa vallitseville energioille, mitä tässä ajassa liikkuu, ja pääset käsiksi siihen sun omaan ydinenergiaan, sun omaan magiaan, kehon kautta, ja päästetään irti sieltä kehosta, meidän energiasta ja meidän voimasta käsin siitä menneestä, ja avaudutaan tälle uudelle aikakaudelle, jota talvipäivän seisaus meille kääntää ja antaa ja näyttää. Eli vanhassa pakanallisessa ajassa talvipäivän seisaus oli uuden vuoden alku ja symboloi auringon uudelleen palaamista. Se on vuoden pimein hetki ja kuvastaa tätä niin sanottua taitosta sen pimeyden ja valon ajan välillä. Talvipäivän seisauksen jälkeen juhlitaan joulua, valon paluun juhlaa ja mä haluan myös tässä jaksossa vähän muistuttaa sua siitä, että perinteiseltä tarkoitukseltaan tämä vuoden aika ja nämä juhlapyhät on nimenomaan pyhitetty levolle, runsaalle, syömiselle, yhdessä olemiselle, mutta ennen kaikkea sille, että me tehtäisiin mahdollisimman vähän ja priorisoitaisiin se lepo ja meidän palautuminen tässä ajassa. Nykykulttuuri ja jouluun liitettävät kulttuuriset ohjelmoinnit ja toimintamallithan usein kannustaa meitä liialliseen kuluttamiseen, liialliseen suorittamiseen ja myös tämän joulunajan suorittamiseen, mikä on tosi epätasapainossa sen kanssa, että mitä ne luonnossa vallitsevat energiat tällä hetkellä on. Eli kuten sä voit luonnosta nähdä, niin luontohan on hyvin sisäänpäin kääntynyttä varjojen maailmaan, kuolemaan, uudelleen syntymistä odottavaan aikaan kääntynyttä. Ja niin tulisi sinunkin sisäisen maailman tällä hetkellä olla. Tämän vuoden pimeimmän ajan tienoilla, kun mä oon kuunnellut ihmisten puheita, niin monet puhuu, että miten voi väsyttää näin paljon ja niin kuin heti kun aurinko laskee tai päivä pitenee, niin väsyttää ja näin, niin on hyvä muistaa, että ennen sähkön keksimistä ja etenkin ennen teknillistä aikaa ja teknologian tulemista kuvioihin, niin mehän ollaan varsinkin täällä Pohjolassa tähän aikaan vuodesta nukuttu todella pitkiä yöunia ja oikeasti levätty siitä kaikesta kesän ajan riennoista ja aherruksesta, mikä on takana päin. Eli on tosi ok, jos tässä ajassa väsyttää ja mä haluan muistuttaa sua siitä, että joulun ajassa se vähemmän tekeminen, asioiden tekemättä jättäminen tuo sulle enemmän sitä hyvinvointia kuin se, että sä yrität väkisin puskea sinne sitä tekemistä ja runsautta ja aktiviteetteja ja mitä ikinä sinne jouluun. Sitten oletkaan aikaisemmin yrittänyt saada, koska moninainenhan nykypäivänä palaa loppuun, ainakin hetkellisesti joulun aikana, eikä varmastikaan saa niitä hyötyjä, mitä toivoisi omalta joululomaltaan saavan sen takia, että se meidän ulkoa opittu tapa suorittaa sitä joulua on niin vahva, ellei me tietoisesti tunnisteta sitä impulssia, joka meillä on lähteä suorittamaan sitä joulua, jotta me voidaan ulospäin näyttää menestyneiltä ja kiireisiltä ja mitä ikinä meillä onkaan tällaisia ulkoisen statuksen ylläpitämiseen liittyviä sosiaalisia ohjelmointeja, jotka me ollaan opittu tästä kulttuurista ja jotka ei oikeasti palvele sitä meidän feminiinin voiman kukoistusta, vaan saa meidät vaan feikkaamaan ja olemaan epäautenttisia naisia ja mahdollisesti menee tosi paljon siihen ylistressaamisen puolelle, mikä ei sitten loppujen lopuksi ole hirveän kivaa ja aiheuttaa meille kaikenlaisia epämukavia asioita hormoniepätasapainosta, kuormittumiseen ja
stressiin ja sitä kautta ihmissuhdeongelmiin ja mihin ikinä se vaikuttaakaan, kun me laitetaan meidän energiaa hukkaan sellaisiin asioihin, joihin se ei kuulu. Ja tässä ajassa se meidän energia pitäisi nimenomaan olla fokusoitunut siihen vähentämiseen, lepäämiseen, laatu korvaa määrän ajatteluun, eli voidaan miettiä vaikka sitä, niitä joulunpäiviä, että mitkä olisi niitä laadukkaita asioita, mitä me haluttaisiin silloin vaikka läheisten kanssa tehdä ja jättää kaikki muu taakse. Eli mieluummin vaikka jos koet, että sulla on hirveä stressi siitä, että kuinka runsaan joulupöydän sä haluat sun perheelle luoda tai sun läheisille tai itsellesi tai mitä ikinä, niin mieti ne pari avainelementtiä, mitkä sä haluat toteuttaa, keskity niihin ja siihen, että sä oot itse siinä rentoutuneessa läsnä olevassa tilassa, koska se on paras lahja, mitä feminiini voi antaa tälle maailmalle, on se, että me ollaan siinä meidän kukoistavassa feminiinienergiassa, varsinkin joulun aikaan, kun me ollaan yhdessä meidän perheen kanssa. Ja se on se naiseuden voima, mitä me halutaan nimenomaan antaa meidän läheisille, ei se meidän suorittaminen ja siihen miehiseen maskuliiniin hyppääminen ja siihen, että pystytään tekemään paljon ilman, että se kuormittaa meitä ja esitetään, että se ei kuormita, mikä sit lopulta johtaa siihen, että me ollaan takakireitä, hermoheikkoja, tuomitsevia, pikkutarkkoja, kaikkia näitä negatiivisia feminiinin ilmentymiä. Eli sen sijaan, että käytät kaiken sun ajan siihen, että saat vaikka tienattua rahaa, jotta voit ostaa parempia materialistisia lahjoja, niin mitä jos ottaisit vähän enemmän vapaa-aikaa itsellesi ja priorisoisit sen sun oman hyvinvoinnin, niin sä voisit antaa sun läheisille sitä ihanaa, parantavaa, voimaannuttavaa feminiiniä läsnäoloa, mitä sulla luonnostaan on, kun sä oot siinä sun omassa autenttisessa, maadoittuneessa, luonnollisessa voimassa. Okei, mutta mennään vähän tähän joulun alkuperäiseen pakanalliseen merkitykseen. Eli tarinoissa kerrotaan, että kun me ollaan nyt matkattu tänne universaalin pimeyden maailmaan tässä varsinkin suomalaisessa pohjoisessa luonnossa tällä hetkellä, mistä me ammennetaan sitten se kaikki kasvu sille tulevalle kasvukaudelle, tulevalle keväälle, niin tämä talvipäivän seisaus on se vähän niin kuin käännekohta, missä se energia lähtee siitä menneestä kohti sinne tulevaa. Se lähtee viime vuodesta kohti tulevaa vuotta. Ja joulu on sitten tämä talvipäivän seisauksen jälkeinen valon ajan paluun juhla, auringon uudelleen syntymä, uuden vuoden alku. Ja sen merkitys muistuttaa meitä siitä, että valo, tämä aurinko, tulee aina palaamaan luoksemme. Ja samaa me voidaan peilata meidän omaan sisäiseen maailmaan. Eli nyt kun ollaan oltu näissä pimeyden energioissa ja mahdollisesti ryvetty siellä varjotyössä ja integroitu niitä viime vuoden menneitä kokemuksia niin hyvässä kuin pahassa, niin tämä talvipäivän seisaus muistuttaa myös meidän sisäiselle maailmalle, että me ei olla sisältä pelkkää paatunutta mätäistä varjoa vaan, ja kuolemaa, vaan valo on myös meissä ja se tulee myös meidän sisäiseen maailmaan syklittäin palaamaan ja sen aika on tullut jälleen. Ja mitä mä oon kuullut läheisiltä ja meditaatiossa yleistä energiaa fiilistellyt, niin moni alkaa jo huomaamaan sisäisessä maailmassa, kuinka se varjon aika lähtee pikkuhiljaa taittumaan sinne kevääseen. Eli varsinkin tosi intuitiiviset olennot, kuten me naiset yleensä ollaan, niin alkaa jo virittäytyy näille taajuuksille, vaikka varsinainen talvipäivän seisaus on vasta nyt käsillä, kun tätä kuuntelet. Joo. Miten me voidaan sit oppia ja miten me voidaan inspiroitua tämän ajan symboliikasta meidän omassa sisäisessä työskentelyssä? Mä haluan, että sä kuvittelet sun oman sisäisen auringon, sun elämältä lahjaksi saadun kipinän. Se voima, joka tuo sut eloon, sun seksuaalienergia ja se jumaluus, eli tää kaikkeus sinussa itsessään. Ja niin kuin mikä tahansa ulkoinen luonto, myös sun sisäinen maailma elää ja kasvaa sykleissä, tää me tiedetään. Ja samalla kun sä seuraat ulkoisen maailman vuodenkiertoa, sun sisällä elää vastaava ilmiö.
olethan sä tällainen mikrokosmos tässä makrokosmoksessa. Ja kun sä juhlit joulun pyhinä tätä auringon uudelleen syntymää, sä juhlit sitä samalla myös sun sisäisessä maailmassa. Ja sä voit tunnustella, mitä tää sulle merkitsee. Ja tässä jaksossa mä annan teille tämän meditaation, jossa me lähdetään kehon kautta tunnustelemaan, että miltä se tuntuu kehossa, miten sä lähdet avautumaan sille, että tämä aurinko syntyy myös sun sisällä uudelleen. Mikä on se sun seuraava versio sun sisäisestä kipinästä ja miten sä voit kehollisin työkaluihin säädellä ja elää sen kanssa ilman, että se kipinä, sun oma magia, sun oma seksuaalienergia hallitsee sua. Eli usein voi olla naisilla, joilla on ollut tällaista tietynlaista epätasapainosta käyttäytymistä omassa elämässään, että ollaan vaikka tosi menty liikaa sinne niin kuin varjoihin, lepoon, masennukseen ja alavireisyyteen, ja sitten yhtäkkiä taas lähtenyt sellainen maaninen kausi liikkeelle tosta noin vaan. Eli tuntuu, että me ollaan niin kuin sen meidän oman energian armoilla. Niin just tähän mä haluan antaa tässä meditaatiossa kehollisia menetelmiä, miten sä pystyt ensinnäkin tunteen sen energian, luomaan sille sun kehossa tilaa ja sitä kautta sääteleen hermostollisin, kehollisin menetelmin sitä sun energiaa, jotta sä pystyt käyttämään sitä järkevästi ja kestävästi, ei silleen, että sä yhtäkkiä saat sen energian käyttöön ja sit sä kulutat sen äkkiä loppuun ja sit sä oot taas masiksissa ja palat loppuun, kunnes sä taas saat sen energiapurstin ja tää toistuu uudelleen kaavana sun elämässä. Ja mä oon itse niin kun kulkenut tätä polkua useiden vuosien ajan, että mä en osannut hallinnoida sitä mun energiaa ja sit mä oon niinku käyttänyt sen liian nopeasti loppuun, mikä on sit taas niinku kuluttanut pitkällä tähtäimellä ja aiheuttanut tällaista niinku ailahtelevaa käyttäytymistä ja sisäistä tunnemaailmaa, mikä on sitten pitkällä tähtäimellä kuormittanut sitä mun hermostoa ja aiheuttanut sit kaikenlaisia erilaisia mielellisiä ja sielullisia ja kehollisia vaivoja. Nyt ennen kuin lähdetään tähän meditaatioon, niin sä voit hetken myös pohtia tätä uudelleen syntymän upeata symbolista, maagista olentoa, feenikslintua, joka palaa tällaisessa tuhoavassa tulessa syntyäkseen jälleen tuhkasta uudelleen loputtomassa elämän syklissä. Ja sä voit ajatella, että tämä feenikslintu kuvaa sitä sun sisäistä voimaa, sitä sun sielun paloa, sitä sun seksuaalienergiaa. Ja lopun lähestyessä tää feenikslintu rakentaa itselleen pesän, jossa saa palaa rauhassa. Eli joko sä oot käyttänyt tänä syksynä ja tänä talvena aikaa siihen, että sä oot rakentanut itsellesi pesän talvipäivän seisauksen ja joulun pyhien turvapaikaksi. Et sen sijaan, että sä stressaat siitä, että miten materialistisen joulun ja ulospäin hyvältä näyttävän joulun sä saat luotua itsellesi ja läheisillesi, niin kiinnitä huomioon siihen pesämäisyyteen, siihen, että teillä on hyvä olla ja levollinen olla, että saatte levätä ja olla siellä rauhassa. Koska kuten tässäkin jaksossa jo käytiin läpi, niin nykykulttuurissa jouluun liitetään paljon kaikkea meidän hermostoa kuormittavaa, kuten just tätä turhanpalttista kulutusta ja tosi kunnianhimoisia valmisteluja, mitkä ei todennäköisesti ole hirveästi realistisia suhteessa siihen energiaan, mitä meillä tässä ajassa on käyttää tai mitä me edes haluttaisiin käyttää. Joten ei mikään ihme, että moni nainen on sitten joulun jälkeen enemmän tai vähemmän väsynyt, vaikka se joulun intentio olisi nimenomaan antaa meille sitä lepoa. Mikä sitten ajaa meidät viemään itsemme tähän pisteeseen, vaikka tämän ajan syvempi tarkoitus olisikin juuri päinvastainen? Eli se, että me voitaisiin panostaa mahdollisimman paljon siihen lepoon, rentoon läsnäoloon ja tavoitteettomaan yhdessä olemiseen. Ja se, mitä mä haluan tässä erityisesti antaa sulle, että kannustan sua tämän joulun ja talvipäivän seisauksen aikaan olemaan, tekemään ja haluamaan vähemmän. Anna laadun korvata se määrä siinä, miten sä joulun aikasi luot ja aikataulutat, ja näin sä teet sun kokonaisvaltaisen hyvinvointiskannalta parhainta magiaa tähän vuoden kierron aikaan nähden, kun sä elät tasapainossa tämän ympäröivän luonnon kanssa etkä päinvastoin.
sun sisäinen maailma kiittää, eli sä kiität, ja kun sun sisäinen maailma täyttyy kiitollisuudella, ulkoinen maailma vastaa takaisin, ja silloin me annetaan paras lahja, mitä me voidaan naisina antaa tälle todellisuudelle, rakkaudessa, nautinnossa, omassa feminiinienergiassa elävä nainen. Sen sijaan, että sä mietit, mitä sä voisit lisätä ja tehdä lisää, mieti, miten sä voisit vähentää sun kuormitusta tänä aikana ja vapauttaa sitä enemmän levolle. Ja näin sä kunnioitat sitä sun sisäistä luontoa ja myös ulkoista luontoa kuluttamalla vähemmän. Okei, nyt me ollaan käyty läpi niitä symbolisia ja myyttisiä merkityksiä, mitä tähän aikaan liittyy ja miten me voidaan elää meidän feminiinienergian ehdoilla myöskin tässä ajassa ja kunnioittaa meidän sisäistä luontoa ja sitä kautta ulkosta. Niin voidaan lähteä laskeutumaan tähän talvipäivän seisaukseen meditaatioon, minkä mä kanavoin teille tässä ajassa ja tässä hetkessä. Lähdetään avaan tilaa meditaatiolle viemällä meidän huomio kehoon. Ja paras tapa aloittaa se on sulkea silmät ja lähteä hengittämään sisäänpäin niin, että kuvittelet, että imet sun energiaa, sun huomioon, sun tietoisuutta sinne kohdun alueelle sun juureen asti. Eli sulje silmät, lähde hengittämään syvään sinne alavatsaan, voit pitää kädet siellä vatsan päällä. Ja ulos hengityksellä lepäät siellä kehossa. Eli lähdetään hengityksen avulla ohjaamaan sitä meidän energiaa, sitä tietoisuutta ulkoisesta maailmasta syvemmälle sinne sisäiseen maailmaan. Eli me käytetään mielenvoimaa meidän huomion, eli meidän energian kanavoimiseen sisäiseen maailmaan. Nykykulttuurissa nainen on kroonisesti liikaa läsnä ulkoisessa maailmassa ja sen takia me ei anneta tarpeeksi huomioon meidän sisäisille viesteille, intuitiolle, keholliselle viisaudelle. Ja se ajaa meidät tekemään valintoja, jotka polttaa meidät loppuun ja aiheuttaa kaikenlaista negatiivista meidän elämään. Ja senpä takia tämä peruskehomeditaatio, jossa me istutaan alas, meidän ei tarvitse yrittää olla paikallaan. Jos sun keho sätkii, kaipaa liikettä, sä voit antaa sen tulla, koska me ollaan feminiiniä olentoja. Meillä ei ole mitään tarvetta pysyä staattisesti paikallaan edes meditaatiossa. Ja optimaalisesti sä käytät sitä hengitystä liikuttaa sitä kehoa. Eli nyt kun hengittelet syvälle sinne kehoon ja sitä kautta ohjaat sun energiaa jokaisella hengen kierrolla syvemmälle sinne kehoon, niin sä voit kuvitella sen hengityksen pulssin, kun sä hengität sieltä kohdusta lähtien sisään, ja sieltä se sisähengitys laajenee aina sydämeen, käsiin, sormen ja varpaan päihin ja päälakeen asti, että sä niinku skannaat sillä sun koko kehon läpi sillä sisähengityksellä, ja sit uloshengityksellä sä laskeudut takaisin sinne kohtuun ja rentoutat koko kehon. Ja jatka tätä harjoitusta. Tämä on perusenergian, sun tietoisuuden kohdentaminen syvemmälle sun alkuvoimaan, kehoon, sun kotiin. Sinne, missä se magia tapahtuu ja sinne, missä mistä käsin me tehdään kaikki tunne ja manifestaatio ja parantamistyö, mitä me naisina voidaan tehdä. Kaikki tapahtuu täältä sisältä käsin. Jatka sun omassa tahdissa, sun omaa energiaa, sun omaa hengitystä kuunnellen ja ota just sen mittaisia hengen kiertoja, kun susta hyvältä tuntuu. Eli sä voit antaa itsesi tietoisesti laajentaa sitä hengitystä normaalia isommaksi tai sit sä vaan voit seurata sitä sun luonnollista kiertoa, ihan mikä susta hyvältä tuntuu tässä hetkessä. Ja se henkinen työ, mitä tällaisessa meditaatiossa aina tehdään, niin on se konkreettinen asia, kun me tuodaan se huomio takaisin siihen harjoitukseen, takaisin siihen hengitykseen, jos se lähtee haparoimaan ajatuksiin, menneeseen, tulevaisuuteen,
ihan mihin tahansa. Sun tehtävä on ainoastaan aina palata uudelleen siihen hengitykseen. Se on niin yksinkertaista loppujen lopuksi. Se on vaikeaa vaan siksi, koska me ollaan energeettisesti niin levällään ulkoisessa maailmassa, että se, että me ollaan meidän hengityksen kanssa läsnä kehossa, on meille niin uutta ja tottumatonta. Mutta mitä useammin sä teet sen työn, että sä viet sen huomion takaisin siihen harjoitukseen, niin sitä enemmän se reitti sun aivoissa vahvistuu, sun systeemi tottuu siihen, sun hermosto adaptoituu ja integroi sen harjoituksen itseensä, ja sitä paremmin sä pystyt arjessa ja helpommin toteuttamaan sitä, ja se tapahtuu kuin itsestään. Eli se, että sä pystyt tämän meditaation aikana edes yhden hengityskerran ajan olen läsnä sun hengitykselle ja sun keholle, niin on jo askel oikeaan suuntaan sun kehoyhteyden vahvistamiseen, ja sieltä kehoyhteydestä käsin sä teet sen magian, sun elämän energian hallinnoimisen tietoisesti, mikä tuo sulle niitä asioita elämässä, joita sä haluat ja kaipaat ja jotka on sua varten täällä odottamassa. Nyt me ollaan käyty läpi tämän meditaation tämmönen alkuintro, jossa me ollaan harjoiteltu huomion viemistä syvemmälle kehoon hengityksen kautta. Sulla on edelleen silmät kiinni, sun ei tarvi nähdä mitään, sun huomio on kokonaan siellä sisäisessä maailmassa. Jos silmien kiinni pitäminen tuntuu vaikealta ja koet, että sulla ei ole siihen turvallista tilaa, sä voit totta kai aina avata niitä pikkusen auki, mutta mä kannustan nimenomaan siihen, että hyppäät sinne rohkeeseen tilaan, sinne epämukavuusalueelle, pidät niitä silmiä kiinni ja tunnustelet, mikä siinä jännittää, ja sit vaan palaat uudestaan aina siihen hengitysharjoitukseen ja jätät sen jännityksen vähän niin kuin siihen sun tietoisuuden sivuun, ja seuraat vaan sitä hengitystä ja unohdat sen jännityksen. Päästät siitä irti. Sulla ei ole mitään hätää. Sä oot sun omassa kehossa, turvassa, tekemässä meditaatioharjoitusta. Voit antaa itsesi rentoutua. Ja tästä kehollisen läsnäolon tilasta me lähdetään tutkiin tämän talvipäivän seisauksen ajan energiaa, ja avautuun sille meidän tulevaisuuden kipinälle, meidän sisäisen auringon seuraavalle kierrolle. Otetaan tähän alkuun kaksi puhdistavaa hengityskiertoa. Eli tehdään sisäänhengityksellä aina. Viedään se huomio sinne syvälle kehoon, annetaan sen skannata läpi koko kehon ja uloshengityksellä äänen kera suun kautta päästetään irti menneisyydestä ja niistä energioista, mitkä on jo palvellut meitä ja joista meidän on aika päästää irti. Eli hengitetään yhdessä syvä sisäänhengitys aina vatsan pohja asti. Pidätetään vähän aikaa sitä hengitystä. Voit vähän vetää hartioita taaksepäin. Vatsa on vähän piukkana, hyvä ryhti. Pidätetään hengitystä, oikein kerätään sitä energiaa sen sisäänhengityksen ja pidätyksen avulla siihen meidän tietoisuuden voimaan. Ja sit lähdetään suun kautta. Päästään irti siitä. Ja tehdään kaksi kertaa uudestaan. Eli mennään taas syvä sisäänhengitys. Kerätään oikein sitä vanhaa energiaa sieltä kehosta. Otetaan se oikein syliin. Pidetään siitä kiinni. Myhäillään, kiitetään sitä kaikkea vanhaa. Ja sit vaan rohkeasti äänen kerran päästetään se suun kautta ulos. Ja ei ole mitään väliä, miltä se kuulostaa. Ja
Ja jos keho liikkuu samalla, kun teet näitä harjoituksia, niin se on tosi hyvä sitä vahvemmin. Sun keho on mukana tässä prosessissa ja sitä voimakkaammat vaikutukset sillä on. Ja viimeinen kierros. Otetaan oikein iso, syvä sisäänhengitys koko kehoon oikein. Kerätään kaikki mahdollinen menneisyyden energia sieltä meidän systeemistä. Otetaan siitä tiukasti kiinni. Kiitetään, hyväillään. Kiitos. Ja sitten päästetään suun kautta. Yes. Pienet irtipäästöt alkuun ennen kuin lähdetään tulevaisuuteen, siihen tutkiin sitä meidän tulevan vuoden kierran uutta kipinää, meidän sisäistä aurinkoa, mitä sillä on meille antaa energeettisesti ja tunteen tasolla tähän vuoteen. Otetaan yhteys meidän feminiinienergiaan, eli meidän naiskehollisen seksuaalienergiaan. Naisen elämän energia, meidän ydinenergia, meidän luonnollinen energia. Eli voit vaan kuvitella sen siellä kehossa, miten se virtaa. Aina sieltä pillusta ja kohdun seudulta sinne päälakeen asti ja sieltä koko sun systeemiin asti säkenöiden. Ja sä voit vaan olla läsnä sille sun energialle. Sä voit kysyä siltä, tervehtiä sitä ja kysyä siltä, että kuka sä olet tänä vuonna? Mitä me koemme yhdessä seuraavalla vuoden kierralla? Sä voit käydä sen kaa intuitiivista sun omasta tarpeesta ja intentiosta käsin lähtevää vuoropuhelua. Ja kun sä oot saanut tervehdittyä tämän energian, luotua yhteyden siihen sun keholliseen ydinenergiaan, sun feminiiniin, niin lähdetään tunnustelemaan, miltä se tuntuu. Miltä se tuntuu tässä ajassa? Tämä on sun oma synnyinlahjana saatu elämän energia, sun seksuaalienergia, joka antaa voimaa sun kaikille teoille ja valinnoille ja ajatuksille. Ja tämän voiman kanssa me työskennellään ja tätä voimaa me säädellään tietoisesti kehollisilla ja tietoisuusmenetelmillä. Mitä rohkeammin sä uskallat olla läsnä tämän energian kanssa ja antaa sen tuntua kehossa, mitä rohkeammin sä uskallat tuntea sen sun elämän energian kehossa. Tuntuu se sitten kipuna, ahdistuksena, stressinä, minkäänlaisina jännitystiloina tai nautintona tai ilona tai semmoisena pirskahtelevana energiana. Sille ei mitään väliä, mikä se mielellinen leima, minkä sä haluut antaa sille sun tunteelle tässä hetkessä, sillä ei ole väliä. Vaan sillä, että sä pystyt olemaan läsnä sille energialle ja tiedostat, että se itsessään on neutraalia energiaa ja vaan sun mieli tekee sille merkityksen siitä, että onko se pahaa vai hyvää, onko se kipua vai onko se nautintoa. Kaikki tunne kehossa on energiaa ja sä voit olla sille läsnä. Ja sä voit tässä, tämän läsnäolon tilan kautta pohtia sitä, että millainen suhde sulla on tähän energiaan,
Ja ootteko te millaisissa väleissä? Ohjaileeko tämä energia sua? Onko se hallitsematonta? Teetkö sä tiedostamattomia valintoja ja tekoja tämän energian hallitsemattomuudesta käsin, vai ootko sä tietoinen siitä, että miten sä pystyt hallinnoimaan sun energiaa? Ja tää on hyvä kysymys tähän aikaan, koska nyt kun se meidän energia lähtee taas siitä sisäänpäin kääntyneisyydestä ja varjon ja kuoleman ajasta siihen uuteen kasvuun ja uuteen auringon ja vuoden kiertoon, niin se saattaa tuntua meistä tosi overwhelming. Että se on niinku liikaa, että me ei tiedetä, mitä me tehdään sen energian kanssa, ja tuntuu, että sitä on niinku tosi paljon, ja meille tulee vähän niinku se maaninen kausi, maaninen olo. Mutta kun sä tunnistat tämän toimintamallin itsessäsi, ja sä istut alas sen kanssa siihen meditaatioon, hengität sen kanssa, käyt sitä vuoropuhelua sen energian kanssa, että okei, että nyt tämä mun seksuaalinen energia, tämä mun elämän energia lähtee taas nousuun tässä seuraavassa ajassa. Miten mä luon enemmän tilaa mun keholle kannatella sitä energiaa ilman, että mun tarvii purskuttaa sitä ympäriinsä? Sama juttu esimerkiksi rahan energian kaa. Eli jos sä saat 10 000 yhtäkkiä rahaa, niin pystyt sä pitämään sitä rahaa itselläsi, säästään sitä, pitämään sitä sun systeemissä, vai kuumottaako se rahan valta ja energia niin paljon, että sä heti tuhlaat sen ympäriinsä. Sama juttu sun oman seksuaalienergian kanssa. Kun sä yhtäkkiä saat sitä lisää, kun sun seuraava kierronvaihe alkaa, niin tuhlaat sä sen heti ympäriinsä, annaks sä sen pursuta ympäriinsä, vai opetteletko sä pitämään sitä siellä kehossa, tekemään sille tilaa, laajentamaan sitä hermoston sietoikkunaa, jotta sä pystyt ylläpitämään sun kehossa valtavampaa, isompaa feminiinienergiaa. Ja meidän energia kasvaa jokaisella vuoden kierrolla. Ja jos me opitaan pitämään sitä siellä kehossa, niin me saadaan se meille itselle käyttöön ja me ei pursteta sitä ympäriinsä, mikä antaa meille avaimet siihen, että me säilytään hyvinvoimimpina, nuorempina, energeettisempinä ja terveempinä läpi koko elämän. Ja miten sä sitten tästä meditaatiotilasta käsin luot sitä sietoikkunaa ja hermostollista tilaa sille energialle, niin on se, että sä istut sen kanssa ja hengität sen kanssa ja sen hengityksen avulla luot sinne sun systeemiin tilaa sille energialle olla ilman, että sun tarvii lähteä reagoimaan. Eli kun sulle tulee se fiilis, että mä en jaksa istua tässä meditaatiossa enää, mulle tuli niin hyvä fiilis, että mun tekisi vaan mieli lähteä liitää ja tanssia ja mitä ikinä, niin sä ootkin vaan silleen, että okei, mä liidän mun sisäisessä maailmassa. Mä liidän tässä paikalla, niin mä voin antaa mun kehon kevyesti huojua siinä energiassa. Mut mun ei tarvi reagoida siihen heti, koska mulla on kapasiteettia pitää sitä energiaa itselläni. Mä en pelkää sitä, se ei tuu turmeleen mua, vaan se on mun. Mä omistan sen ja mä pidän sitä mun kehossa ja mä säästelen sitä siihen hetkeen, kun mä oikeasti haluan käyttää sitä. Ja tää sama prosessihan tapahtuu naisilla jokaisen kuukautiskierron ovulaatioaikaan. Että me saadaan taas yhtäkkiä sitä energiaa ja jos me käytetään sitä liikaa sen ovulaation aikaan ja sen ympärillä, niin sitten meille tulee tosi rankat menkat, koska me ei olla muistettu huomioida, priorisoida ja huomioida sitä lepoa myös siellä sen korkean energian aikaan. Ja sama juttu tässä vuoden kierrossa, että jos me ei muisteta priorisoida myös siellä korkean energian ajassa, eli kesän ja kevään aikana sitä lepoa, niin sitten meille tulee tosi paha crashi silloin talvella. Eli tässä on kysymys näistä energioiden tasapainottamisesta meidän päivittäisissä valinnoissa, meidän sisäisessä harjoituksessa ja siinä, miten me suunnitellaan ja aikataulutetaan meidän elämä läpi vuoden ja eri kuukautiskierron vaiheiden aikaan. Ja senpä takia mä haluan vielä sanoa, että vuoden kierron ja oman sisäisen kierron mukaan eläminen on niin tärkeää naisille, koska me ollaan luonnostaan niin feminiinejä ja virtaavia olentoja, että se suunnitelma, mikä me luodaan itsellemme suunnittelemalla meidän elämää ja aikatauluttamalla sitä,
luo meille sellaisen maskuliinisen kontekstin ja raamit, missä meidän feminiini voi virrata, ja silloin meidän ei itse tarvitse mennä maskuliinienergiaan, vaan se maskuliinienergia tulee ulkopuolelta, mikä on meidän hermostolle kaikista optimaalisin tapa elää tässä maailmassa ja tässä ajassa. Lähdetään pikkuhiljaa päättämään tätä harjoitusta ja podcastia. Sä voit vielä toivottaa tervetulleeksi sun uudelleen syntyneen sisäisen Feeniks-linnun, sun tulevan vuoden sielullisen kipinän, seuraavan version sun seksuaalienergiasta, joka spiraalinomaisesti elää ja laajenee ja kasvaa jokaisen vuoden kierran, jokaisen kuukautiskierran ajan. Ja vaikka nykykulttuuri väittää, että nainen vanhenee iän myötä, niin todellisuudessa meidän maaginen energia vaan kasvaa ja vahvistuu, jos me työskennellään sen kanssa läpi elämän. Ja se on huipussaan, kun me saavutetaan vanhuus ja menopaussin jälkeinen aika, jos me tehdään feminiinilähtöisesti, kiertotietoisesti, vuoden aika kiertoisesti meidän elämä ja eletään feminiinilähtöistä elämää, niin silloin meidän sielullinen energia on aina vahvempi ja kypsempi ja mehukkaampi, mitä enemmän meille tulee ikää, vaikka se näennäinen ulkoinen seksuaalisuus, ulospäin suuntautuva seksuaalisuus, mitä tämä nykykulttuuri arvottaa, niin sanotusti vähentyisi jonkun silmissä, mutta se meidän sielullinen seksuaalin energia, se meidän elämän primäärein voima kasvaa ja vahvistuu jokaisella vuoden kierralla. Kunhan sä opit työskentelemään sen energian kanssa, säätelemään sitä, ylläpitään sitä kehossa ilman, että sä annat ja tursutat sitä pois kaikkiin projekteihin, tekemiseen, taiteeseen, muihin ihmisiin, ihmissuhteisiin, omiin lapsiin, perheisiin, mihin ikinä sä sitä ulospäin annatkaan. Ja vaikka ne asiat, millä sä annat itseäsi, tuntuisi mahdottoman hyviltä, niin se ei välttämättä pitkällä tähtäimellä ole sitä, jos se kuluttaa sun energiaa, eikä se antamisen ja saamisen suhde ei ole tasapainoinen, eli se levon ja aktiivisuuden suhde ei ole tasapainoinen, niin silloin pitkällä tähtäimellä se polttaa meidät loppuun. Ja sen takia me tehdään tätä työtä. Makiabodissa, Siskojen salaseurassa ja mun ohjaamilla live-kursseilla. Voit ottaa vähän sellaisia kehoa herättäviä liikkeitä. Lähdetään pikkuhiljaa päättämään tätä meditaatio-osuutta, mihin tuli myös aika paljon tällaista podcastillista sisältöä, että tämä oli tällainen podcastin ja meditaation välimuoto. Toivottavasti tykkäsitte. Voit lähteä pikkuhiljaa pyörittelemään sormia ja varpaita ja hakeen sulle luonnollista liikettä tässä hetkessä. Sellaista, kun sä heräilisit taas uuteen päivään ja aamuun ja miten sä haluat lähteä sun kehoa tässä nyt avaamaan. Voit vaikka nostaa vähän käsiä kohti kattoa ja houkutella ja kipristellä varpaita ja sormia ja lähteä pikkuhiljaa availemaan silmiä, herätteleen kehoa. Huomaat taas, kuinka se energia lähtee liikkumaan aistien kautta, etenkin meidän primääriaistin, eli silmien kautta, sinne ulkoiseen maailmaan. Ja samalla voit kuvitella, että miltä tuntuisi elää keholähtöistä elämää myös silloin, kun sun aistit on suuntautunut ulkoiseen maailmaan. Eli miten sä pystyt vähän niin kuin ylläpitämään sellaisen sillan sen sun kehoyhteyden ja ulkoisen maailman välille. Sitä voit tunnustella sun omassa harjoituksessa ja tämän päivän aikana, kun oot tämän jakson kuunnellut. Ihan super upeeta tulevan vuoden kierron aikaa ja joulun valon ajan paluun juhlaa. Mä teen vielä tossa niin sanotun modernin ajan, tämän mainstream uuden vuoden päivien aikaan laitan Makiapodin tämmöisen recap-jakson vähän fiilistelyyn menneestä vuodesta ja mitä mun elämään kuuluu ja mitä Siskojen salaseurassa on ollut meneillään. Vähän semmoista behind the scenes -matskua, niin pääsette kuulemaan vähän, että tällaisia
salaseurajuoruja ja mun kuulumisia sit seuraavassa Makiapodin jaksossa ja sit ensi vuoden puolella mennään taas näihin asiasisältöjaksoihin, mistä mulla onkin jo hirveästi suunnitelmia ja tosi innolla pääsen niitä tekemään ja toteuttamaan. Haluan tässä vinkata siitä, että mä tuun ohjaan livenä 2 kurssia ensi keväänä Sastamalassa maalis-huhti-toukokuun aikana ja niihin pääsee osallistumaan myös etänä. Mä ohjaan feminiinin sensuaalin liikkeen kurssin, jossa pääasiassa opetus perustuu vatsatanssin ja joogan ja tantrisen meditaation opetuksille, eli tulee olemaan tosi mehukas tällainen naiseuden keholliseen energiaan syvä luotaava kurssi, ja sitten tuun ohjaan jooganurkka joogakoululla Sastamalassa jonkun joogisen kurssin, minkä teemaa en ole ihan vielä kiteyttänyt, mutta mun oma intohimo joogassahan on nimenomaan tähän yin yang joogaan, eli tällaiseen molempien energioiden kanssa työskentelevään ja juurikin näitä kehollisia menetelmiä ja hermostollista itsesäätelyä ohjaavaa joogaa, niin varmasti se tulee olemaan jotain siihen suuntaan, että tulen opettamaan sillä kurssilla, että miten fyysisesti käytännössä sitä kehoa säädellään, kehon energiatasoja säädellään ja sitä kautta eletään ja työskennellään harmoniassa sen meidän energian kanssa ja opitaan niitä kehollisia menetelmiä sen meidän sisäisen magian, seksuaalienergian kanssa työskentelemään ja sitä kautta saadaan niitä upeita tuloksia meidän arkeen, jaksamiseen ja hyvinvointiin. Ja nämä kurssit on varsinkin sellaisille tyypeille, jotka kokee elävänsä vähän sellaista harmaata naisen elämää, että ei ole ihan vielä siinä omassa ydinenergiassaan, tai siinä on jotain, mikä tuntuu olevan siinä päällä, että pääsisit käsiksi siihen sun feminiiniin, nautinnolliseen, hekumalliseen energiaan, niin lähdetään niitä kuoriin ensi kesänä fyysisillä näillä live-kursseilla Sastamalassa, ja sitten totta kai ohjaa myös verkossa, ja näille live-kursseillekin todennäköisesti tulee sit etäosallistumismahdollisuus, mutta laitan tuohon vähän linkkejä alle, mistä pääset tilaan meidän uutiskirjeen, jos et ole vielä tilannut, ja jos oot, niin sit vaan oot tarkkana, kun niitä tipahtelee postiin, niin saat tietää kyllä, että mitä meikäläisen ohjauksissa ja salaseurassa on ensi vuonna luvassa, ja mitä Makiapodissa on luvassa ja näin, että parhaitenhan pysyy kartalla, kun seuraa joko Instagramista tai salapostista näitä mun juttuja. Mut joo, tästä nyt tulikin jo yli 40-minuuttinen jakso, vaikka ajattelin, että teen tällaisen nopean, lyhyen, maksimissaan puolen tunnin talvipäivän seisausspesiaalin, mutta ihan jos jaksoit kuunnella tänne asti ja laita ihmeessä kommenttia ja jaa tätä eteenpäin. Se on ihanin lahja, mitä voit antaa mulle takaisin tästä työstä, mitä mä teen ja tarjoan täällä netissä, niin saadaan mahdollisimman moni nainen ja miksei mieskin näiden upeiden asioiden ääreen tutkimaan ja oppimaan siitä, että miten me opitaan hallinnoimaan meidän magiaa, meidän sisäistä voimaa, meidän seksuaalienergiaa ja sitä kautta luomaan sellaista elämää ja todellisuutta ja minuutta, mitä me halutaan tässä ajassa ja paikassa ilmentää. Yes, hei, aivan upeeta, nautinnollista valonpaluun aikaa ja lepoa. Muistakaa nämä sanat. Mä kannustan sua olemaan tämän talvipäivän seisauksen ja joulun aikaan siihen, että sä oot, teet ja haluut vähemmän. Eli päästä irti niistä jutuista, mitä ajattelit tehdä, ja otakin vaan tilaa sille, että et tee niitä. Just don't do it. Joo. Mä luen tähän loppuun vielä tällaisen mun kirjoittaman affirmaation englanniksi. The initiation journey to the feminine esoteric arts is more about unbecoming the things we were taught
that becoming something new. It's about unsubscribing from things we no longer want to influence or sacred energy. It's about not being available for those things that do not serve us. Just don't do it. Joo. Ei ole pakko tehdä niitä asioita, mihin sun mieli ja tämän kulttuurin sosiaaliset ohjelmoinnit sua painostaa. Tee ne asiat, jotka antaa sulle. Ja silleen sä pidät huolen siitä, että sun energia kiertää tavalla, joka ravitsee sua ja sitä kautta kaikkia ja kaikkeutta sun ympärillä. Kiitos, kiitos, kiitos. Nähdään sitten ensi vuoden puolella.